investointi täätetty tuossa ja johan rupes viileitä tulemaan Aato. Tämä Aatohan on semmoisen puoli vuotta seisy, että se on viime kymmenen ilmastointi täytetty tähän, mutta se on puoli vuotta seisy, niin se on tuota tyhjentynyt, sitä ei ole käytetty. Ilmeisesti sitä on tästä mitään tietyn väliä jo käytetty, tuota, en minä tiedä, mutta joka tapauksessa niin nyt se rupesi antamaan kylmä, kun käytti tuossa täytössä sen. No se ilmastointi, sen kylmän aine, niin hinta on kymmenkertaistunut viime vuoteen verrattuna, että EU-säännöksiä, niin se kylmän aine hinta on niin kallista nykyään, että se tuli 123 euroa tuli maksamaan tämä huolto, ilmastointi huolto. Ja nyt minä lähden töihin työhommiin tuossa järvelle ja nyt on muutama päivä ollut aika kovaa myräkkä tuolla, hirveä tuuli tuolla järvellä. Järvellä, että kyllä se keulakone on siinä niinku taivasankkuri kun saa, niin kyllä se olisi niinku poikku, että kyllä se on pakko jossain vaiheessa hommata, että ei se oikein se ankkurointi millä köyvellä, niin se on aika tuskasta tuo. Sitä aina valluu väkisin sitä kalaskotista pois, että ei se. Ja sit jos haluat ottaa rantoomikin mennä keulakonnilla helppo, jotta tiettyä reittiä kaasukorrea on noin heittänyt, se koko ajan vie sitä mukavasti eteenpäin, että ei tarvitse. Kyllä sitä moottorilla jonkun verran pystyy kikkailemaan, mutta tota, kyllä se taivasankkuri on taivasankkuri. Haaki ei ole ollut nyt se 5 kiloisen jälkeen, ei ole ollut, ei ole edes pientä tuppea tullut. Jikillä on tullut sinne muutama semmoinen sattuma, mutta tota, ei ole vielä kunnolla ollut syönti vielä tuo haaki. Lähdetään kohta tuossa järvelle ja kahtomaan, että tänne jos saisi viennettyä jonkunlaista jaksoa tuossa, että on mulla tuossa jonkun verran materiaalia, että tota, jos sitä nyt jakson saisi ja näin nikkästä. Sunnuntaina on sitten, sunnuntaina lähden tuonne Merikarvialle sitten kauppias Päiville ja sieltä on sitten materiaalia kansanluvassa, että siinä kalastetaan 3 päivää käydään merellä haukkeen kuhahommia, sitten tietenkin siinä joessa jalokalaa juttuja, jalokalaa hommia, että kyllä sitä tullaan monipuolista juttua Merikarvialle. Minä arvoin siinä muutama pari vaappua, mitä mulla on, niin en ole itse käyttänyt ollenkaan, kun en sitä vetouvista voi harrastaa. Niin pari semmoista aika hyppää vaappua. Toinen on ihan käsin tehty vaappu, että semmoinen vaappu, mitä ei monessa paikassa ole myynnissä. Ja tota, pitää semmoinen pikku arvonta sitten piikkiä. No eikä tässä. Tämän kummasemmin meikä jatkaa tästä kotiin ja alaa hommiin ja näin niin kestää.